Multworks otteluennakkohaastattelussa tänään Pasi Forsman. Mitä kuuluu? Kiitos, hyvää kuuluu. Tosiaan ollut vähän loukkaantumista ja sairastelua tässä viime viikot. Ollut kiva päästä takaisin treeneihin ja olla terveille kirjoilla. Salon keskuskentällä nähtiin huikea suoritus Salpaa vastaan, kun lopputuloksena oli 0-1 voitto Jipolle. Kyseessä siis kauden ensimmäinen vierasvoitto. Mitkä asiat vaikuttivat tähän tulokseen aiempiin otteluihin verrattuna ja miltä tuntui saavuttaa tämmöinen historiallinen voitto? No, tosiaan oli ensimmäinen vierasvoitto. Sitä on odotettu, että nyt saatiin pidetty nolla ja tehty yksi maali, mikä riitti tällä kertaa voittoon. Hyvin oli hanskas koko otteluajan meillä, ei siinä ollut sen suurempia hätiä. Hyvä voittoa, tärkeät 3 pistettä. Mitä ajatuksia omasta sarjakaudesta tähän mennessä? No joo, ei ole ehkä ollut ihan odotukseen nähdä niin hyvä tuloksellisesti. Ei olla sarjataulukossa siellä, missä ehkä kuuluisi olla, mutta se ei toki valehtele. Onneksi tässä on vielä paljon matseja jäljellä, niin pystytään kohentamaan meidän sarjasijoitusta vielä ylöspäin. Perjantaina Jippo pääsee Oulunkylän urheilupuistossa pelaamaan PK35 vastaan. Minkälainen vastustaja on tiedossa ja millaista ottelua odotat? No, tosi fyysinen jengi tulossa ja suoraviivainen. Pitää olla valmiin niihin. Että niillä on oma tyyli pelata ja se on tosi suoraviivainen ja tuottaa niille paljon tuloksia. Tai tuottanut tässä kauden mittaan. Että tosi fyysinen ja pitää olla kyllä valmiin kamppailemaan. Mitä joukkolta vaaditaan, että tuleva peli olisi todellinen 5 tähden ottelu? Meidän pitää olla valmiit kamppailemaan ja olla valmiin siihen suoraviivaisuuteen, mitä PK varmasti haluaa siinä pelissä. Ja kamppailla ja tehdä tarvittavat maalit ja mielellään pitää nolla, niin eikä 3 pistettä takaisin Joensuuhun.